400 metriä myöskin pohjalaisväriä mukana, kun rataan 7 menee Tevan Rivakka ja Eetu Honkanen aloittaa. Ja ensimmäisen osuuden miehistä tosiaan Tampereen urheilijoiden Ilari Ryyppö on kellottanut 50.03, mitä tekee sitten HKV Samuel Borselman 51.49 tilastoissa, mutta 800 metrin tilasto kolmonen tulee hyvin Borselman sieltä ulkoa valkoisessa paidassaan. Ja Tampereen urheilijat 38 Ilari Ryyppö sinisessä asussaan tulee kärjessä ja nyt yleisö pistetään jälleen kannustusta Ilari Ryyppö tuo Tampereen urheilijat 38 ensimmäisen vaihtoon. Toisena vaihtaa yhtä aikaa HKV ja Kuopion Reipas. Eli Tampereen urheilijat 38 johtaa. Sitten HKV:ltä lähtee matkaan Tuomas Valle ja Kuopion Reippaalta Ville Hyttinen. Eli Ville Hyttinen ei ollut mukana eilen tuossa mestarijoukkueessa, joka oli 3x800 metriä. Mutta Tampereen urheilijat 38 pakenee kuin pohjoista kohti. Tilastoaika on 3.23.99. Se on kovin tilastoaika ylivoimaisesti tässä ikäryhmässä tänä kesänä. Ja näin Tampereen urheilija Lauri Eene tuo. Ja Patrick Demon valmistautuu viemään kolmatta osuutta. Näin tulee Tampereen urheilijat 38 toiseen vaihtoon. Lauri Eene antaa Patrick Demonille apuaan. HKV. Tuomas Valle lähettää Niklas Prykkären matkaan. Sitten Jyväskylä on noussut kolmanneksi. Aaron Savolainen veti hyvän osuuden. Lauri Hirtaharju lähtee liikkeelle ja on nyt kolmantena. Tampereen urheilijat 38 pakenee tiukasti, kun takaa tulee Niklas Prykkären ja HKV. Ja Jyväskylän kenttäurheilijat kolmantena Lauri Hirtaharju. Siinä kolme kärki, kun tätä osuutta on vielä puolet jäljellä. Ja Kuopion Reipas ajaa kiinni Jyväskylää. Kuopion Reippaalla Samu Mikkonen, eilinen Suomen ennätysmies tuosta 3x8. Ankkuriosuus lähestyy. Tampereen urheilija 38 tulee edelleen kärjessä. Aleksi Heimonen heidän ankkurinaan. Sitten HKV pääsee vaarallisen läheltä. Julius Uutala 48-58 tilastoista. Kuopio vaihtaa kolmantena. Kuopion ankkurina Juho Pirskanen, Suomen tilasto vitonen. Ja sitten Jyväskylää neljäntenä Tevan Rivakka viidentenä. Ja katsokaa takasuoralle. Suomen tilastokärki Julius Uutela saalistaa Tampereen urheilijoiden ankkuria Aleksi Heimosta. Uutela vetänyt siis 4.8.58. Sitten Kuopion Reippaan ankkuri Juho Pirskanen on kellottanut 49.50 tänä kesänä. Mutta miten käy? Viestin tilastokärki Tampereen urheilijat 38 edelleen kärjessä ja tulee hyvin. Siellä tulee Aleksi Heimonen edelleen kärjessä, Julius Uutela saavittaa, mutta ei saa kiinni. Tampereen urheilijat 38 voittaa Suomen mestaruuden 3.22.76. HKV, Julius Uutela on toinen, sitten Kuopio Reipas kolmas, IKU 4 ja Tevan Rivakka tulee viidentenä maaliin. Tevan Rivakan ankkurina Arturi Tiitiö.